Hyvää iltapäivää, arvoisa yleisö. Tää on Astraalilaaman motovlog-soittolistaa, osa 4. Tossa tein 3 pätkää jo yhdestä kuvausreissusta ihan testimielessä, että miten se sujuu tää homma. Ja jonkin verran huomasin siitä semmosia omia juttuja, mitä koitetaan nyt parantaa. Tehdään vähän mielenkiintoisempi setti tästä, ja nyt en keksinytkään sitten mitään muuta kuin niinkin mielenkiintoisen aiheen kuin tästä Loimaan liikenteestä. Käydään katsomassa, millaisia yksisuuntaisia täältä oikein löytyy. Voin kertoa, että tästä tulee lyhyt video. Niitä ei ole montaa. Niitä on kaiken kaikkiaan 3. Ja kukaan täällä ei osaa niissä ajaa. Mukaan lukien minä. Nää liikennevalot, mitä täältä vähiä löytyy, niin ansaitsee jo ihan oma liikennekatsauksensa tähän Loimaan ympäristöön. Että niistä on ollut kaiken näköistä puheenaihetta, aina kun niitä on lisää tullut. Ne on kaikki laitettu tähän pötköön, eikä ne toimi yhtään. Palataan siihen myöhemmin. Jaha, mennään tästä. Ai jaa, katos, kiva, meillä ei ole liikennevalokkaa toiminnassa. Tämähän on miellyttävää. Mitäköhän täällä tapahtuu? Täällä saattaa jotkut tehdä ihan millaisia vaan ratkaisuja, kun ei ole niinku mitään havaintoa siitä, että millaisessa järjestyksessä sitä kuuluisi ajella. Tää Prisman risteys on aivan perseestä. Tää on lyöty niin tukkoon nyt, kun näitä ihmisiä tulee ympäri maakuntia käymään täällä isolla kirkolla kaupassa. Joo, oikeesti. Perheenvoimin lähdetään kerran viikossa tänne jostain tuolta Jumalan selän takaa, ja sit se on semmoista. Noniin, löydettiin ensimmäinen. Mä voin pistää tästä karttalinkin, että millaisessa paikassa tää on, ja tää on ihan uskomaton pätkä. Tää on hieno, kun tää on 2-kaistainen. Niin mistä se huomaa? No ei vittu mistä. Semmonen. Ja sitten tää hyödyllisyys tosiaan on... Mä en niinku näe tässä mitään järkeä. Eipä näitä hirveesti oo tarvinnut käyttää. Ja täällä saa olla vähän heille vetin tarkkana, kun tuolta voi kuka tahansa ampua koska tahansa oikealta. Ei mua sinänsä noi yksisuuntaiset häiritä, mutta se on jotenkin niin koomista, että niitäkin täytyy tämmöisessä pienessä kylässä olla, ja minkä takia, ja sit niitä on kaikki 3. Tässä onkin sitten seuraava tuossa oikealla. Kierretään sen ihan oikeaan suuntaan, vaikka mä oon monta kertaa nähnyt siitä jonkun tulevan vääräänkin suuntaan. Mutta tää on semmonen, että aika usein tässä ei kyllä katsota yhtään noita oikealta tulevia. Et sieltä kun tulee pois, niin täytyy olla tarkkana. Se on varmaan toi kielletty ajosuunnan merkki, niin jotenkin hämää, että ihmiset luulee, että sieltä ei voi toisestakaan suunnasta ketään tulla tai jotain. En voi käsittää. Ja tämäkin. Kaikki 2-kaistaa. Tää on mielenkiintoinen ajaa 2-kaistaisena, kun ryhmityt tästä kääntymään vasemmalle, niin oikein kunnolla, niin joku rupee puskemaan aivan varmasti tosta oikealta ohi ja näyttää keskaria ja kääntyy vasemmalle ihan täysillä. Kaikkea on nähty. Mut ei pärrällä vielä. Tän kanssa täytyy olla vähän tarkempi nyt sit näissä jutuissa. Toi äskenen tuossa, mistä mentiin, niin sanottu känniränni. Siinä on kapakki kummallakin puolella, niin kyllä tietysti sitä palvelee, että se on siitä vaan yhteen suuntaan sitten liikenne. Kaatuu kaikki juopot samaan suuntaan, kun joku kajauttaa sitä autolla läpi.
No mennään täältä tuonne viimeiselle yksisuuntaiselle, ainakin mun tietojen mukaan. Jos joku tietää, että täältä näitä sitten enemmänkin löytyy, niin... kertokaa ihmeessä. Täällä tulee ihmeellinen juttu. Kaksi kaistaa samaan suuntaan. Mikä on homman nimi? Nämä oli vähän niinku tässä. Loimaan yksisuuntaiset. Niinku oikein. Oho. Mun mielestä niitä ei oo enempää, paitsi tuolla sairaalan toi, mistä taksit ja ambulanssit ajelee tonne ylös, niin se on yksisuuntainen, mutta kun sinne ei saa ajaa, voiko sitä laskea. Tai sitten tuolla on yläaste kautta lukio, Häslänkän piha on silleen, että siellä saa mennä vaan yhteen suuntaan, mutta mä en laski sitä nyt semmoiseksi, koska mun ei sinne tarvi mennä enää.